Olen Marika Kallio Kaarinasta, vaimo, äiti ja yrittäjä perheyrityksessä. Koulutukseltani olen ylioppilasmerkonomi. Olen tehnyt töitä myynnin, markkinoinnin, etuuskäsittelyn, asiakirjahallinnon ja nyt viimeisenä taloushallinnon parissa. Kysymykseen itsetuntemuksen tärkeydestä esihenkilötyössä voidaan sanoa, että itsensä ja toisten johtamisen perusedellytys on hyvä itsetuntemus. Se, että tuntee ja tutkii itsensä, vahvuudet ja heikkoudet, kehityskohteet ja mahdollisuudet. Tutustumalla omaan persoonallisuuteen, omiin tunteisiin, arvoihin, päämääriin ja toimintatapoihin johtajana, oman ajankäyttöön ja elämänhallintaan ja ottamalla vastuun näistä, esihenkilö pystyy johtamaan ja tukemaan johdettaviaan koko potentiaalillaan. Itsetuntemus antaa kykyä tulla toimeen myös työyhteisön jäsenten kanssa, kykyä tarkkailla ja erotella omia sekä työntekijöiden tunnetiloja ja tunteita, kykyä käsitellä ärsykkeet samaistumatta niihin tai niiden aiheuttamiin tunteisiin ja ajatuksiin, kykyä hyväksyä erilaiset persoonallisuudet. Esihenkilö tiedostaa, että oma käyttäytyminen vaikuttaa ympärillä oleviin ihmisiin. Siksi esihenkilötyö on ennen kaikkea tunnejohtamista, jossa esihenkilöltä odotetaan vahvoja tunne- ja vuorovaikutustaitoja sekä esimerkillistä johtamista myös näissä. Esimerkillinen johtaminen lähtee itsensä johtamisesta ja itsensä johtaminen alkaa itsensä tuntemisesta. Taito johtaa itseään on siis ratkaisevan tärkeä muiden johtamisessa. Kun esihenkilö ymmärtää itseään ja osaa tunnistaa, hallita ja ilmaista tunteitaan, osaa hän paremmin auttaa myös muita menestymään työssään ja kykenee antamaan motivoivaa ja kannustavaa palautetta. Itsetuntemuksen avulla esihenkilö kykenee tarkkailemaan toimintaansa ja käytöstään ja voi huomata varhain muutoksen jaksamisessaan. Väsyneenä ja kuormittuneena ei kykene olemaan paras mahdollinen esihenkilö ja kantamaan työn paineita. Tuntemalla itsensä tiedostaa, mistä saa voimavaroja ja energiaa jaksamisen ja palautumisen tukemiseksi ja mikä taas kuormittaa. Esihenkilö voi tukea tiimiläisiä itsensä johtamisessa antamalla tilaa työskennellä itsenäisemmin ja omalla vastuulla, vastaten omasta suorituksestaan ja päätöksistään. Itse ohjautuva työskentelytapa ei sovi kaikille automaattisesti, ja se vaatii sitoutumista työntekijältä ja esihenkilöltä toimijakseen. Esihenkilön tehtävä on luoda yhdessä tiimiläisten kanssa heihin vahva henkilökohtainen aloitekyky, työmotivaatio ja vastuunotto. Esihenkilön on tärkeää käydä tiimiläisten kanssa yksityisiä keskusteluja, joissa työntekijät saavat esittää itselleen työtavoitteita, pohtia, mikä tekee työstä merkityksellistä, tunnistaa työhön vaikuttavia vahvuuksiaan ja heikkouksiaan sekä mahdollisuuksia, koulutus- ja kehityssuunnitelmia, koska jatkuva oppiminen ja itsensä kehittäminen on tärkeää myös työntekijöille ja välttämätöntä toimivassa itsensä johtamisessa. Pitämällä yllä avointa ja keskustelevaa ilmapiiriä tiimissä, jossa aloitteiden tekeminen on enemmänkin toivottavaa kuin suotavaa, ja ottamalla työntekijät mukaan työn suunnitteluun. Esihenkilön on tärkeää seurata ja arvioida tiimin työskentelyä ja antaa siitä jatkuvaa palautetta. Myös itseään johtava tarvitsee johtajuutta, joten esihenkilön on tärkeää tarjota psykologista ja ammatillista turvaa tiimiläisille, pysähtymistä, keskittymistä ja läsnäoloa työntekijän sitä tarvitessa, niin hyvinä hetkinä kuin henkisen jaksamisen, epävarmuuden tai epäonnistumisen kohdallakin, niin että tilanne voitaisiin kääntää onnistumisen, kasvun ja kehityksen paikaksi.